Moikka! Oot varmaan huomannut, että Helsinkiin on rakennettu viime aikoina paljon yksisuuntaisia pyöräteitä ja pyöräkaistoja. Miksi niitä rakennetaan? Eikö kaksisuuntaiset pyörätiet olisi parempia? Eikö me olla kaupungissa jo tarpeeksi kevyen liikenteen väyliä pyöräliikenteelle? Mikä niissä on vikana? Tervetuloa kaupungin raiteille. Aloitetaan ajasta ennen autojen määrän rajua kasvua 1900-luvun puolivälissä. Silloin pyörällä ja autolla kulkevat jakoivat saman ajoradan keskenään. Kun automobiili- ja pikitieinto jatkoi kasvuaan, turvattomille tienkäyttäjille piti keksiä oma paikkansa poissa autojen tieltä, jotta autolla liikkuminen olisi sujuvampaa ja jotta autoliikenteen onnettomuuksia jalankulku- ja pyöräliikenteen kanssa saataisiin vähennettyä. 60-luvulla naapurimaassamme Ruotsissa kehitettiin uusi liikenne- ja kaupunkisuunnittelun malli, SCAFT. Malli perustuu ajatukseen siitä, että autoliikenne erotellaan täysin omille väylilleen, erilleen jalankulku- ja pyöräliikenteestä. Suomessa tätä ajattelua sovellettiin siten, että jalankulkijat ja pyöräilijät yhdistettiin kevyeksi liikenteeksi, jolloin heitä oli kätevää kohdella yhtenä samana liikennemuotona. Suomessa sovellettiin SCAFT-mallin oppeja kohtuullisen menestyksekkäästi 60- ja 70-luvulla rakennetuissa lähiöissä. Kuusilla alueella oli tilaa lähteä toteuttamaan liikennemuotojen erottelua. Toisaalta sekä Ruotsissa että Suomessa myöhemmin huomattiin, että SCAFT-malli ei olekaan se ihan paras mahdollinen. Eri liikennemuotojen erottelu johtaa jalankulkijat epämiellyttäviin alekulkuihin ja pyöräilijät kiertoteille. Lisäksi lähiöiden ympäröiminen autoväylillä rajaa jokaisen lähiön meluisalla kulkuesteellä. Vanhassa kivikaupungissa SCAFT-mallin toteuttaminen oli hankalaa, sillä vanhoilla kaduilla ei vain ole tilaa alikuluille ja sen sellaisille, toisin kuin uusissa lähiöissä. Kaivokadulla jalankulkijat toki painettiin alas asematunneliin, jotta moottoriliikenteelle saatiin pikatie keskelle kaupunkia. SCAFT-oppien mukaisten liikennejärjestelyjen sijaan katuja suunniteltiin ensisijaisesti autoille. Jalkakäytäviltä otettiin tilaa autoille ja pyöräliikenne haihtui varjoksi entisestään. SCAFT-malli on todettu huonoksi suunnitteluiksi lähiöihin, eikä sitä ole voinut soveltaa kivikaupungin suunnittelussa. Tästä kaikesta huolimatta SCAFT-malli on jäänyt elämään erityisesti ajatuksena kevyestä liikenteestä. Otetaan 3 nopeaa esimerkkiä. 1. Ihmiset ovat oppineet, että pyörällä ei kuulu kulkea autotiellä. Siinähän menee sekaisin oikea liikenne ja kevyt liikenne, vaikka pyöräliikenteen nopeus on lähempänä autoliikennettä kuin kävelyä. 2. Pyörä- ja jalankulkuliikenne on ohjattu yhteisille kevyen liikenteen väylille niin pitkään, että ihmiset eivät erota erillisiä pyöräväyliä ja jalankulkuväyliä toisistaan. Ei ole siis ihmekään, että pyöriä päätyy jalkakäytäville ja jalankulkijoita pyöräväylille. 3. Pyöräliikenteen risteysjärjestelyt ovat hankalia ja sekavia, koska pyöräilijät on mielletty eräänlaisiksi nopeiksi jalankulkijoiksi, vaikka oikeasti kyse on varsinaisesta ajoneuvoliikenteestä. Viimeisen vuosikymmenen aikana Helsingissä on sentään havahduttu näihin ongelmiin. Pyöräliikenteen suunnittelu on muuttunut siten, että enää ei suunnitella kevyttä liikennettä, vaan erikseen jalankulku- ja pyöräliikennettä. Termi kevyt liikenne on kadonnut kaikista suunnitteluohjeista ja viimein myös tieliikennelaista. Ja hyvä niin. Varmaan näkyvin esimerkki tästä uudesta ajattelutavasta ovat yksisuuntaiset pyöräliikennejärjestelyt. Ulkomailla nämä ovat olleet yksi avain pyöräliikenteen reippaaseen kasvuun. Helsingissä yksisuuntaisia pyöräliikenteen väyliä rakennetaan hiljalleen. Ja uusi esimerkki on tässä Hämeentiellä. Miksi nämä yksisuuntaiset pyöräliikenteen järjestelyt sitten ovat niin hyviä ja haluttuja? Heitän tähänkin 3 esimerkkiä. 1. Jatkuvuus.
Yksisuuntaisia pyöräliikenteen järjestelyjä on helppo liittää toisiinsa ja sellaisiin katuihin, joilla ei ole erillisiä pyöräliikenteen väyliä. Kaksisuuntaisia pyöräväyliä on hankala yhdistää muuhun katuverkkoon. 2. Turvallisuus. On kaikkien kannalta turvallisempaa, jos pyöräliikennettä on kummallakin kadun puolella vain yhteen suuntaan. Katua ylittävien tai kadulla kääntyvien liikkujien ei tarvitse varoa kahdesta suunnasta tulevaa pyöräliikennettä. 3. Tilatehokkuus. Tiiviissä kivikaupungissa ei yksinkertaisesti ole tilaa laadukkaille kaksisuuntaisen pyöräliikenteen järjestelyille, jolloin yksisuuntaisilla pyöräväylillä saadaan lisää tilaa jalankulkijoille, muulle liikenteelle tai vaikka katupuille. Toki muutama yksisuuntainen pyöräväylä siellä sun täällä ei vielä tee hyvää pyöräilykaupunkia. Sellaiseksi päästään, kun pyöräliikenteelle tehdään kattava ja looginen pyöräliikenteen verkko. Toisaalta eihän kaikille kaduille kannattakaan tehdä pyöräliikenteelle omia väyliä. Esimerkiksi hiljaisliikenteisillä kaduilla pyöräliikenteelle turvallisin paikka on ajoradalla. Pyöräliikenteen kasvun tukemiseksi Helsinkiin onkin tehty kattava pyöräverkkosuunnitelma kantakaupunkiin ja esikaupunkeihin. On kuitenkin hauska huomata, että nämä Helsingin pyöräliikenteen verkostosuunnitelmat eivät ole mitenkään kaupungin ensimmäisiä pyöräverkkosuunnitelmia. Itse asiassa jo ennen 1900-luvun puolivälin autohulluutta tehtiin varsin samanlaisia suunnitelmia. Esimerkiksi vuonna 1937 tehtiin kantakaupungin kattava pyöräliikenteen verkostosuunnitelma, joka perustui paljolti yksisuuntaisiin pyöräliikenteen järjestelyihin. Eivätkö nämä näytä varsin samanlaisilta? Sekä 2010-luvun että 1930-luvun suunnitelmissa kaavailtiin yksisuuntaisia pyöräkaistoja myös tänne Mannerheimin tielle. Muutaman vuoden päästä ne toteutuvat osana kadun peruskorjausta Hesarin ja Reijolan kadun välillä. Voisi siis sanoa, että yksisuuntaiset pyöräliikenteen järjestelyt eivät ole mitenkään uusi idea Helsingissä, vaan paluu oikealle pyörätielle vuosikymmenen kevyiden harhaväylien jälkeen. Pidetään kaupunki raiteilla. Kamera käy.